Tänään otetaan veitset esiin, sillä kaikki ovat epäiltyjä. Kyseessä on murhamysteeri-elokuva, joka on kunnianosoitus Agatha Christielle. Sitten katsomme, miten mennään maailman ympäri. Tämä suomalainen elokuva, jossa Matti siirtyy silmänräpäyksessä paikasta toiseen. Aloitetaan murhamysteerillä, eli veitset esiin. Kaikki ovat epäiltyjä. Harlan started out with a Rusty Smith Corona and built himself into one of the best-selling mystery writers of all time. 30 languages, over 80 million copies sold. You guys fans? I mean, I don't do much fiction reading myself. I'm a big fan. Who is that guy? Mr. Blanc is a private investigator of great renown. I read a tweet about a New Yorker article about you. You're famous. The night of his demise, the family had gathered to celebrate your father's 85th birthday. And your son, Ransom, did he attend as well? Yes, but he left early. I think Linda was upset. Walt would get a little Irish courage in him. He'd get into it with Harlan. What? Richard said what? Are you baiting me, detective? Attempting to be thorough so we can figure out the manner of death. You mean if someone killed him? You think one of us, one of his family, Walt killed him? Mr. Blanc, I just buried my father who committed suicide. Why are you here? I suspect foul play. I have eliminated no suspects. Sanooko nimi Agatha Christie sinulle mitään? Jos sanoo, niin nyt nähtävä veitset esiin kaikki ovat epäiltyjä elokuvan kunnianosoitus Agatha Christielle. Kysymys on siitä, kun tunnettu rikoskirjailija Harlan Thrombey, jota esittää Christopher Plummer, löydetään kuolleena kartanostaan hänen syntymäpäiväjuhliensa jälkeen. Utelias ja tyylikäs etsivä Benoit Blanc, jota esittää Bond-leffostakin tuttu Daniel Craig, ilmaantuu paikalle tutkimaan tapausta. Etsivä Blanc sukkuloi Harlanin ristiriitaisen perheen ja uskollisen palvelusväen välillä. Harhautusten ja itsekkäiden valheiden keskellä hän pyrkii paljastamaan Harlanin murhan taustalla olevan totuuden. Harlan was cleaning house. Everyone in the family has possible motives. Was Harlan planning on cutting off Joni? Did he plan to fire Walter? Is Richard having an affair? That's some heavy-duty conjecture. Funny, Ransom, you skipped the funeral, but you're early for the will reading. Up your ass. Very nice. Ransom. Ransom. I gotta do this more often. The family is truly desperate. When people get desperate, the knives come out. This is a twisted web, and we are not finished untangling it. Not yet. All of them lied to me. There is one guilty party behind it all. You know something. Spill it. Oh my God. Tell me what happened to my grandfather. I think you have something you want to tell me. Minusta elokuva alkoi lupaavasti, mutta tarinan edetessä ei syntynyt sellaista kutkuttavaa epäilystä eri henkilöistä, että kuka oli syyllinen. Toinen miinus oli, että Bondina tunnettu Daniel Craig ei oikein vakuuta minua etsivänä, siitä puuttui se jokin. Sinänsä kyllä virkistävä katsoa tällaista vanhan ajan murhamysteeriä, ja sinänsä tarina oli kiinnostava, että sitä jaksoi katsoa mielenkiinnolla, vaikka jo aika alussa melkein arvasinkin, kuka saattaisi ehkä olla syyllinen. Tämä nyt oli sellainen leffa, että ei mikään mestariteos, mutta ei huonokaan. Siksi annan sille 3 tähteä. Kuuntelit sä ollenkaan, mitä mä sanoin? Eka kerran, kun se tapahtuma ajoi autoa. En mä olisi voinut tapahtua ihan mitä vaan. Miksi sä hakeutunut johonkin tutkimuksiin? Siis sä väität, että sä teleporttaat. Siirryt paikasta toiseen silmänräpäyksessä. Siis, jos mulla olisi joku tommonen, niin kyllähän nyt menisin lääkäri. Minkälainen isä sä oikein olet? Ettei vakavaa. Totta kai on vakavaa, herra jumala. Oikeastaan olisi parasta kaikille, jos mä vaan ilmoittaisin sut kadonneeksi. Kadonna! Että sä tuut kotiin ja pysyt.
Poissa elokuva kertoo kiteläisestä perheenisästä nimeltä Matti, joka tuntee olevansa oravan pyörässä ja haluaa siitä pois. Kyseessä vaikuttaa olevan varsin tavanomainen leffa, mutta sitten tämä elokuva saakin yllättävän käänteen, kun Matti ajaa autoa ja kyydissä on hänen Emma-tytär. Matti vain katoaa ja putoaa järveen tai lampeen, eikä syytä tiedetä, miksi näin tapahtuu. Eikä siinä kaikki. Matin teleportaatiot sen kuin pahenevat ja Matti löytää itsensä milloin mistäkin maailman kolkasta. Leffan kuvaukset alkoivat vuonna 2013 ja sitä kuvattu 30 eri maassa. Elokuva tehtiin pitkään, sillä se valmistui vasta vuoden 2019 keväällä. Kysytään elävän kuvan tekijöiltä tästä elokuvasta lisää. Olen ohjaaja Arttu Haglund. Olen ohjannut tämän Poissa elokuvan, myös tuottanut ja leikannut ja muutaman muut asian siihen tehnyt, mutta ohjannut ennen kaikkea. Ja mä oon Panu Tuomikko, mä näyttelen tässä Poissa elokuvassa Mattia, eli tätä keskeistä henkilöä, kenen kautta osaltaan tätä kerrotaan tarinaa. Myös jonkun verran on kuvannut tää materiaalia. Ei tarvinnut hirveästi koekuvata, että ollaan itse asiassa koekuvattu tässä vuosien varrella aika paljonkin. 2003 Voijomaan kansanopistolla tutustuttiin elokuva- ja TV-linjalla siellä semmoisella 10 kuukauden kurssilla oltiin ja silloin ensimmäisen kerran Panu Tuomikko oli mun lyhytelokuvassa mukana ja ollaan tehty niitä kymmenisen tässä matkan varrella. Ja sitten kun tähän pitkään elokuvaan piti roolitusta miettiä, niin olihan sitten selkeä, että Panu siihen lähtee. Mä olin se Emma ja mä olin se niin kuin lapsi ja niin kuin, mä kaipasin sitä isää silleen paljon. Tästä on kulunut muutama vuosi, eli et ollut ihan tuon ikäinen, eli nyt olet 13 vai? Joo. Ja silloin olit 8 vai? Joo. Aivan. No, onko vieressä äiti sitten vai? Joo, kyllä. Eli elokuvan äiti? Kyllä, siis esitin Teijaa, joka oli tämän päähenkilön vaimo ja hänen äitinsä. Joku puhuu siitä, että katsojat on kokenut, että tämä Matin ongelma on jollain tapaa tulkittavissa niin monella eri tavalla. Ja se voi koskettaa niin tavallaan monia eri tilanteita, niin kuin vaikeita tilanteita perheissä Suomessa. Et se voi olla vaikka alkoholismi tai masennus tai mikä vaan, niin kuin mikä on vaikeaa ja mistä halu pois. Ja se jotenkin kolahti muhun, että mä tajusin, että tämä on tärkeä elokuva. Että ihmiset voi peilata niin kuin monenlaisia tavallaan niin kuin ahdistavia tilanteita tämän kautta. Ja vähän niin kuin miettii, että mikä olisi oikea ratkaisu. Että onko se oikeastaan hyvä lähteä vaan pakoon vai olisiko jotain muuta tehtävissä. Sanotaan, minun rooli on sellainen, että kun tulee elokuvan tekijöiltä elokuvia, niitä katsellaan ja pohditaan sitten, että olisiko elokuva sellainen, mikä kannattaa tuoda valkokankaille. Ja itse asiassa he ottivat minun yhteyttä jo useamman vuoden sitten, jolloin tämä elokuva oli jo alkuvaiheessa ja he esittelivät idean. Ja kyllä silloinkin idea vaikutti suuruudenhullulta ja silloin ei voinut suoraan vielä sanoa siinä vaiheessa, että pystytäänkö olemaan mukana. Mutta sitten kun kyseinen elokuva nähtiin ja koettiin, että tässä on jotain, niin tätä, sanotaanko, mitä mekin edustetaan ehkä yhtiönä, eli semmoista sydänverta, unelmien rakentamista ja se kaikki näkyy puhtaana siinä, niin kyllä tässä oli helppo olla sitten mukana. Elokuvan minimaalisen budjetin takia Poissa elokuvaa markkinoidaan varsin omalaatuisella tavalla. Eli päähenkilö Matti mainostaa sitä Helsingin kadulla. Käydään katsomassa, miltä se näyttää. Joo, no mä oon plakatin kanssa Poissa elokuvaa markkinoimassa. Elikkä olen Matti, tämän elokuvan päähenkilö, joka siirtyy paikasta toiseen. Nyt mä oon siirtänyt itseni tämän kyltin kanssa tänne Helsingin keskustaan. Eli käytännössä tää on aika pienen budjetin elokuva ja meillä ei markkinointirahaa juurikaan ole kengän nauhaa enempää, niin saimme muutama viikko sitten tällaisen idean, että emme pysty raitiovaunujen kylkeen tai bussipysäkeihin ostamaan mainospaikkaa, niin mulla nyt ei ollut mitään sovittuja työjuttuja, kun olen pyhittänyt tämän enskariviikon tälle projektille varsinkin, niin nyt sitten tepastelen täällä, että toivottavasti ihmiset sitten innostuvat elokuvasta. Joo, ihan ympäri Suomen ollaan kierretty, eli meitä on
Helsingissä, Tampereella, Turussa, Kajaanissa ja Joensuussa ja myös Kiteellä, jonne tämä Poissa-elokuva sijoittuu, niin myös siellä ollaan käyty. Ja on ollut kyllä ihan mahtava meininki. Elokuva on otettu todella hyvin vastaan. Sama kuin ollaan kuudella festivaalilla kierretty tässä viimeisen niin kuin alkaen Sodankylän festivaalilta kesäkuusta, niin myös Rakkautta ja anarkiaa ja muutamat muut. Ja katsojapalaute ylipäätään on todella hyvää, eli olen innoissani siitä, että elokuva otetaan näin hyvin vastaan. Aika paljon lomamatkoja. Ohjaaja Arttu Haaklund kävi eri maissa tämän projektin aikana. 9 vuotta yhteensä kesti ja kuvauksia siitä noin semmoiset ehkä 4-5 vuotta. Ja sitten myös ystäviä, elokuva-alan kavereita, kenellä kamera pysyi kädessä, niin annettiin kamera sitten mukaan, että jo pyydettiin tämän tietyn tyyppistä kuvaa, että jos joku lähti vaikka johonkin sademetsäpaikkaan tai sellaisen viidekkopaikkaan, että minkälaista kuvaa, tai etelämatkalle tai johonkin suurkaupunkiin. Niin sillä tavalla sitten mä itse kuvasin Yhdysvalloissa useissa osavaltioissa erinäköisissä maisemissa, ja viikko oltiin Teneriffalla, että se oli oikeastaan varmaan suurin yksittäinen, mihin rahat meni. Oltiin 5 hengen porukalla viikko Teneriffalla. Kuvauksissa siellä oli paljon erinäköisiä maisemia pienellä alueella. Ja sitten työpuitteissa Artun kanssa käytiin Lapissa kuvaamassa. Oltiin siellä opettamassa elokuvan tekoa. Ja siltä tiin muuten ympäri pääkaupunkiseutua. Että tälleen se sitten pikkuhiljaa. Ja oltiin Tallinnassa, käytiin myös kuvausporukalla yksi päivä viettämässä. Elokuva Poissa herättää ajatuksia siitä, että me aikuiset monesti olemme niin sanotussa oravan pyörässä ja omat läheiset saattavat jäädä kaukaisiksi, ja siitähän ei hyvä seuraa. On haastavaa pitää tasapainossa työelämä ja perhe niin, ettei kumpikaan kärsi. Poissa elokuvan teleporttaukset voidaan käsittää sillä, että aikuiset ovat esimerkiksi paljon poissa kotoa, milloin ovat työmatkoilla ja milloin missäkin. Perheen pienimmät tarvitsevat aikuisia ja heidän huomiotaan. Elokuvan traileri antaa vauhdikkaan kuvan siitä, kuinka Matti menee paikasta paikkaan. Mutta sitten itse elokuva on leikattu varsin hitaalla temmolla ja paikkapaikoin tulee kyllästymisen fiiliksiä hitaaseen etenemiseen. Aineksia olisi ollut kyllä parempaankin suoritukseen, vaikka tämä leffa tehtiin omakustanteisesti budjetin ollessa siis vain 20 tonnia. Mukaan oli saatu Suomen eturivin näyttelijöitä, esimerkiksi Tommi Korpola. Elokuvan kuvanlaatu oli hieman rakeista ja väritöntä. Tällä varmaan haettiin sitä arjen harmautta ja syrkeyttä. Sinänsä mielenkiintoinen idea, jonka toteutuksen olisin tehnyt toisella tavalla, mutta tämä on vain minun mielipiteeni. Annan Poissa elokuvalle tähtiä. Kiitos taas seurasta. Elokuvat ja aiheet ovat sellainen runsauden sarvi, että aina tulee jotain uutta ja se onkin kiehtovaa. Ensi kerralla onkin sitten itsenäisyyspäivä ja meillä Filminurkassa on itsenäisyyspäivän special-ohjelma. Nähdään siis ensi kerralla, tai no ei aivan kerjaimellisesti, sillä minä en näe teitä, mutta te näette minut, mutta joka tapauksessa. Moi moi!